Hei sinä, joka tunnet sydämessäsi pienen tai suuremmankin piston yksinäisyydestä. Sinä, joka ehkä arastelet uusia tilanteita ja ihmisiä, vaikka kaipaatkin muutosta ja yhteyttä. Usein me odotamme sitä täydellistä hetkeä, sitä tunnetta, että olemme täysin valmiita, rohkeita ja varmoja. Mutta entä jos kertoisin sinulle salaisuuden? Sitä täydellistä hetkeä, sitä absoluuttista valmiuden tunnetta ei ehkä koskaan tule. Ja se on täysin okei. Pelko on inhimillistä, rohkeus on valinta. Tervetuloa hyvä kuulija. Minä olen Eija ja taustalla on tuttu tunne. Tänään puhumme pelosta ja rohkeudesta. Pelko on luonnollinen osa elämää. Se on ikivanha suojamekanismi, kuin kuori, joka yrittää pitää meidät tutussa ja turvallisessa. Toisinaan se turvallinen kuori muuttuu kahleeksi, pahimmillaan kuin vankilaksi, joka estää meitä kokemasta elämää ja löytämästä uusia puolia itsestämme ja ympäristöstämme, muista ihmisistä, estää kasvamasta. Rohkeus ei ole pelon puuttumista. Rohkeus on sitä, että toimii pelosta huolimatta. Se on pienen, ehkä vapisevankin askeleen ottamista kohti jotain uutta ja tuntematonta. Se on sen myöntämistä, että lopputulos on epävarma, mutta uteliaisuus ja toivo muutoksesta ovat vahvempia kuin pelko epäonnistumisesta. En ole vielä valmis. Tämä on yleinen ajatus, mutta mitä valmis edes tarkoittaa? Täydellistä itsevarmuutta, kaikkien mahdollisten skenaarioiden hallintaa? Kumpikaan näistä ei ole mahdollista. Kun opettelit ajamaan polkupyörällä tai autolla, olitko täysin osaava ja hallitseva ennen kuin toteutut ensimmäistäkään ajoyritystä? Kun aloit opiskella ammattiisi, hallitsitko ammattisi täydellisesti ennen kuin aloit opiskella? Usein valmius kasvaa juuri tekemisen myötä, ei odottamalla. Ensimmäinen askel on se vaikein ja se myös opettaa kaikkein eniten. En tiedä, miten siinä käy. Okei. Jos olet naimisissa, tiesitkö ennen avioitumista tarkalleen, millainen avioliitostasi ja sen jokaisesta päivästä tulisi? Kukaan meistä ei voi ennustaa tulevaisuutta. Epävarmuus on osa elämän viehätystä ja haastetta. Sen sijaan, että keskittyisit mahdollisiin negatiivisiin lopputuloksiin, yritä kääntää katseesi siihen, mitä voisit oppia tai kokea matkan varrella. Entä jos se uusi asia tuokin iloa? Entä jos se uusi tuttavuus onkin ystävällinen? Entä jos epäonnistun tai nolaan itseni? Tämä pelko on syvällä monista meistä. Muista, että taidot karttuvat harjoittelemalla, niin myös rohkeus. Ja jokainen on joskus uuden aloittaja, aloittelija, harjoittelija ja silti hyvä ihminen sellaisenaan. Jokainen on joskus tehnyt virheitä, koska se on inhimillistä. Ja koska virheiden kautta oppii parhaiten, se on yksi parhaita opettajiamme. Virheet eivät määritä sinua, minua tai meitä ihmisenä. Ja useimmiten ihmiset ympärilläsi ovat paljon ymmärtäväisempiä kuin kuvitteletkaan. Niissä askelissa on voimaa. Sinun ei tarvitse mullistaa koko elämääsi kerralla, vaan muutos voi alkaa pienistä arkisista asioista. Kokeile jotain ihan pientä uutta. Nämä pienet kokeilut totuttavat aivojasi uutuuteen turvallisessa arkiympäristössä. Aseta pieni konkreettinen tavoite. Jos haaveilet esimerkiksi uudesta harrastuksesta, ei kannata ajatella ensimmäisenä mestaruustasoa, vaan tavoite voi olla, että selviän ensimmäisestä kurssipäivästäni tai käyn kerran kokeilemassa ja niin edelleen. Ole armollinen itsellesi. Jos jokin ei heti suju tai tuntuu pelottavalta, sekin on okei. Moni muukin on kokenut saman ja tulee kokemaan. Itseään ei kannata soimata. Jokainen yritys on askel eteenpäin, vaikka se tuntuisikin epämukavalta. Hymyile vastaan tulijalle tai sano hei kaupan kassalle. Pienetkin positiiviset vuorovaikutustilanteet voivat piristää päivää ja madaltaa kynnystä isompiin sosiaalisiin haasteisiin. Ja muista, miksi kaipaat muutosta. Pidä mielessäsi se toive paremmasta, kaipuu yhteyteen tai uusiin kokemuksiin.
Se voi olla parasta motivaattoriasi, parasta polttoainettasi silloin, kun arkuus yrittää ottaa vallan. Puhutaanpa sitten hieman rohkeudesta ja erityisesti positiivisesta rohkeudesta. Se kun on ikään kuin moottori kohti hyvää elämää. Puhuimme aiemmin rohkeudesta hypätä tuntemattomaan ja aloittaa elämämme kirjassa uusi luku. Mutta mitä tarkalleen ottaen on positiivinen rohkeus? Se on enemmän kuin vain pelon voittamista. Se on tietoista suuntautumista kohti asioita, jotka tuovat elämään merkitystä, tuovat iloa ja kasvua sekä itselle että joskus myös muille. Positiivinen rohkeus ei ole holtitonta riskinottoa tai aggressiivista itsensä esiin tuomista. Se on sydämen ja mielen viisautta ja omien arvojensa mukaista, omien unelmiensa mukaista toimintaa. Se on rakentavaa ja elämää myötäilevää voimaa. Kuinka positiivinen rohkeus rakentuu? Itsetuntemus ja arvot ovat siellä mukana, eli positiivinen rohkeus kumpuaa siitä, että tunnet itsesi, tiedät kuka olet, mistä tulet, mitkä ovat vahvuutesi ja kehitystarpeesi. Tiedät myös sen, mikä sinulle on aidosti tärkeää. Kun tiedät, mitä arvostat, sinulla on ikään kuin sisäinen kompassi, joka ohjaa rohkeita tekojasi oikeaan positiiviseen suuntaan. Positiivinen rohkeus rakentuu myöskin kasvun asenteen pohjalle. Se on uskoa siihen, että voit kehittyä ja oppia. Sen sijaan, että näkisit kokeilut, haasteet ja hypyt tuntemattomaan uhkina, näet ne mahdollisuuksina. Jo kokeilukin on onnistuminen, onnistuit ensimmäisen askeleen ottamisessa. Positiivinen rohkeus auttaa sinua jatkamaan yrittämistä, koska tiedät, että taidot kehittyvät harjoittelun myötä. Kolmantena osa-alueena täällä on myötätunto itseä ja muita kohtaan. Positiivinen rohkeus, kun ei ole kovuutta. Siihen liittyy kyky olla armollinen itselleen silloinkin, kun pelottaa tai kun tekee virheitä. Se on myös kykyä nähdä toiset ihmiset myötätuntoisesti, mikä voi myöskin madaltaa kynnystä ottaa yhteyttä näihin toisiin ihmisiin. Esimerkiksi haluaisit tutustua uuteen ihmiseen, mutta pelkäät torjutuksen tulemista. Positiivinen rohkeus yhdistettynä itsemyötätuntoon antaa sinulle luvan yrittää, muistaen, että vaikka saisitkin kielteisen reaktion, se ei vähennä sinun ihmisarvoasi. Ja toisaalta myös se toinen ihminen saattaa olla arka ja kaivata sitä, että sinä teet aloitteen. Neljäntenä osa-alueena positiivisessa rohkeudessa on toiveikkuus ja optimismi, eli kyky nähdä mahdollisuuksia ja uskoa parempaan tulevaisuuteen, vaikka nykyhetki olisikin haastava. Se ei ole sokeaa toiveajattelua, vaan aktiivista uskoa siihen, että omilla teoilla ja omilla asenteilla voi vaikuttaa siihen omaan elämään, sen suuntaan ja laatuun myönteisesti. Tässä pieni esimerkki, että vaikka olisit kokenut aiemmin pettymyksiä ihmissuhteissa, positiivinen rohkeus saa sinut uskomaan, että voit vielä löytää ystävällisiä ja luotettavia ihmisiä ja rohkaisee siksi menemään mukaan paikkoihin, joissa voit heitä tavata. Positiivisen rohkeuden pienet teot arjessa, se ei aina vaadi sankaritekoja, vaan se voi näkyä hyvinkin pienissä arkisissa valinnoissa. Esimerkiksi rohkeutena olla aito. Uskallat näyttää hieman tunteitasi ja itseäsi sellaisena kuin aidosti olet. Uskallat olla oma itsesi muiden mielipiteistä huolimatta. Sopivassa suhteessa siihen, miten tunnet toisia ihmisiä. Voit näyttää turvallisesti sen enemmän, mitä syvällisemmän toisia tunnet. Mutta että siihen syvällisempään tuntemiseen päästäkseen alussa tarvitsee uskaltaa näyttää vähän sitä omaa aitoa itseä ja rohkeutta. Rohkeus pyytää apua kuuluu myöskin tänne, eli myönnät, että et pärjää yksin ja uskallat kääntyä toisen puoleen. Rohkeus sanoa kyllä uusille kokemuksille on myöskin yksi oleellinen arjen pieni teko, eli tartut tilaisuuteen, vaikka se jännittäisi. Toisaalta myöskin rohkeus sanoa ei asioille, jotka eivät palvele sinua tai vievät sinua väärään suuntaan, sen negatiivisen ajattelun puolelle entistä vahvemmin. On hyvä silloin sanoa ei, asetat rajoja ja pidät huolta omasta hyvinvoinnistasi. Myöskin rohkeus aloittaa keskustelu,
hymyillä ja sanoa muutama sana vieraalle ihmiselle. Rohkeus antaa anteeksi itselle tai toiselle, jolloin vapautat itsesi menneisyyden taakoista. Myöskin siitä lähimenneisyyden taakasta, jos joku ei halunnut kanssasi keskustella tai ei neuvonut sinua, kun pyysit apua. Rohkeus näyttää haavoittuvuutensa, eli uskallat kertoa peloistasi tai epävarmuuksistasi luotetulle ihmiselle. Eli kerro vähän pientä pintaa silloin, kun jotakin ihmistä et vielä tunne, mutta mitä enemmän jotakin ihmistä tunnet, mitä luotettavammaksi hän on osoittautunut, sen enemmän voit kertoa suhteessa siihen asiaan ja suhteessa siihen tilanteeseen. Kun harjoitat positiivista rohkeutta, et ainoastaan voita pelkojasi, vaan aktiivisesti rakennat elämää, joka tuntuu merkityksellisemmältä, tuntuu iloisemmalta ja antoisammalta. Tämä on yksi niistä elämän antoisista matkoista, joissa jokainen pienikin askel oikeaan suuntaan on voitto. Ja muista, sinä olet jo ottanut ensimmäisen askeleen kuuntelemalla tätä asiaa, olemalla kiinnostunut siitä, että mitä rohkeus on, miten pelkojaan voi voittaa ja miten omassa elämässä voi päästä eteenpäin. Jatka samaan malliin. Kiitos ajastasi, että kuuntelit. Tehdään huomisesta entistä parempi päivä.